Kannus Oy on yrityspalveluja tuottava kansainvälinen ja monikulttuurinen organisaatio, joka toimii ympäri maailman. Kannus Oy on syntynyt omistajiensa osaamisesta ja kokemuksesta sekä asiakkaiden yksilökohtaisista tarpeista. Kannuksen ensisijainen tavoite on auttaa yrityksiä luomaan itselleen entistä paremmat edellytykset myynnin lisäämiseksi sekä koti- että kaukomarkkinoilla. Toimintamme on suoraa, eli autamme yritystä menemään sinne, missä asiakkaat ovat, ja solmimaan kauppoja. Kannus tarjoaa yritysten kaikki tarpeet kattavat palvelut kansainvälistymiseen. Ota yhteyttä!